Kappas kappas hei, opas lähti, hei, hyvää päivää, mä oon Henri Lehto ja tää on podcastisarja Takaisin kirjoituspöydälle ja tässä podcastisarjassa jutellaan eri stand-up-koomikoiden kanssa siitä, että miten he kirjoittaa juttunsa ja koska jutellaan koomikoiden kanssa, niin välillä meillä lähtee mopo rotko ja harhaudutaan jollain viihdyttävällä tavalla aiheesta ja se on ihan hyvä. Ja tämä jatkoi pari vuotta sitten meikäläisen tekemällä tuollaiselle videomuotoiselle haastatteludokkarille, jonka nimi oli Lavalla, koomikot omin sanoi. Ja sitä dokkaria oli käynyt pikkusen vajaa 20 000 ihmistä vilkaisemassa, jota vissiin se jonkunnäköisen kiinnostavan rakoon osu. Ja se oli itse asiassa inspiraatio tähän, että muutamat oli kysely, että meinaanko me tehdä sille joskus jatkoa, niin joo, nyt teen jatkoa, mutta tällä kertaa niin kulmana on lavalla olemisen sijasta kirjoittaminen ja videon sijaan ollaankin audiona ja kyse ei tietenkään ole siitä, että niin kuin mä olisin laiska tai huono leikkaama videota, vaan siitä, että mä ajattelen vain ja ainoastaan sua, että nyt sä voit kuntoilla, olla lenkillä tai pelastaa orpoja palavasta talosta samaan aikaan, kun sä kuuntelet tätä podcastia. Ja jos sä haluat ton edellisen dokkarin käydä katsoa, niin mene osoitteeseen henrylehto.com/dokkari, sieltä se löytyy. Hyvä kama, puolen tuntia tiukaksi leikattua tavaraa. Mutta nyt tässä tämän Takaisin kirjoituspöydälle podcastin ensimmäisessä jaksossa haastateltavana on Tommi Tuominen. Ja Tuomisen Tommi on tuttu muun muassa Naurun tasapaino ykköskauden finaalista. Ja nyt kun kakkoskausi on käynnissä, niin Tommi esiintyy myös Naurun tasapaino ekstrassa ja vääntää Yle Puheella samasta aiheesta Ismo Leikolan kanssa. Ja mä jututin Tommia tuolla Tommin kämpällä ja me osoitettiin huikeaa ammattimaisuutta ja vakavuutta aloittamalla haastattelu ruokasuussa. Joten ei muuta kuin nauttikaa. Tää on suun tyhjäksi. Nyt on esittely. Joo, tämä on kyllä. Mä oon kuulijalle tämä on kiinnostava lähestymistapa. Joo, mutta tämä oli mielenkiintoista. Ihan hyvä, että tämä kaveli kirjoittaa, koska puhuminen ei näytä olevan sen vahvoja. Tommi Tuominen, stand-up-koomikko ja nyt tässä TV-sarja kirjoittaja myöskin harjoittelen sanomaan sen CV-heni. Joo, se TV-sarja kyllä sen erottaa, kuka puhuu työkseen. Mistä se idea juttuun löytyy? Monesti parhaimpia vitsejä on ne, jotka vaan tulee, kun sä elät elämääsi ja sun tulee joku, yleensä se on joku epäloogisuus tai joku sellainen särmä jossain, joka jää niinku vaivaamaan tai jotenkin, että mites tää nyt näin meni, niin sellaisesta, ja sit sitä kasvattamalla, niin että mä oon huomannut ainakin osittain, että ero esimerkiksi minun ja sitten joidenkin todella loistavien koomikoiden välillä on se, että me saattaa molemmilla tulla suht samankaltainen idea, mutta ne on mestareita kasvattamaan ja möyhimään sen idean loppuun asti sillä tavalla, että siitä ei katoa se uskottavuus ja niin kuin näin. Mutta se on varmasti yksi tapa. No sitten, vähän riippuen nyt tyylistä, mä koen, että mä oon itse vähän niin kuin tyylin murroksessa tällä hetkellä. Ja varmaan niin kuin yksi tapa on ihan se sellainen, että sä mietit omaa elämääsi ja niitä asioita, jotka sua vaivaa, jotka on ollut sulle sellaisia niin kuin vaikeita juttuja. Ja lähdet niin kuin niistä ikään kuin, että mites tästä asiasta, joka ei sinällään ole hauska, mites tästä saisi hauskan. Silloin tietysti vastauksena kysymykseen, että miten siitä saa hauskan, siitähän on monia tietysti tapoja. Varmaan niin kuin ihan sellaiset peruskomiikkakeinot on, että sä liioittelet tai pienentelet sarkasmia, tai sä vertaat sitä johonkin tai jotain näin, ja sillä tavalla sun rupeaa niin kuin tulemaan sitä sinällään epähauskasta ideasta rupeaa tulemaan hauska. Onko sulla jotkut sellaiset aihepiirit, joista sä kirjoitat mieluummin kuin toisista? Mä koen, että mun tyyli on vähän murroksessa. Siitä materiaalista, mitä on tähän asti tehnyt, niin se on periaatteessa ollut sellaista, että eipä siinä oikeastaan ole mitään. Lähinnä niin kuin se mun tyyli tähän mennessä on ollut se, että mä en ole kokenut tarvetta kirjoittaa mitään kauhean loukkaavaa materiaalia kellekään. Ja sitten toisaalta, että lähinnä se kriteeri on ollut se, että mikä on sellainen aihe,
jolla mä pääsisin nopeasti, mahdollisimman nopeasti ja helposti siihen hauskaan. Ja mistä saisi mahdollisimman suuret naulut, anteeksi, niin, tota noin, niin, tai suuret röyhtäykset, sekin on yksi kriteeri. Mut nyt mä oon niinku vähän ehkä menossa sellaiseen henkilökohtaisempaan suuntaan, että mulla on niinku kauhean tarve kirjoittaa vähän niinku henkilökohtaisemmista omista jutuista, jolloin se selkeästi menee vähän siihen niinku sellaiseen, että mä koen ehkä, että jokaisella tai ainakin aika monella koomikolla on joku tai joitain vähän niinku traumoja, joku oma sellainen se haava, mitä sun jossain kohtaa, jos sä teet tarpeeksi kauan, niin kannattaa tai pitää ruveta käsittelemään tai se sun komiikka alkaa väljähtyä. Ja musta ehkä tuntuu, että mä oon nyt siinä vaiheessa, että nyt on tartuttava siihen, mikä oikeasti on niinku, mikä oikeasti miestä vaivaa ikään kuin. Tragediat on takana ja nyt materiaali on kerätty ja nyt vaan revitään haavat auki. Niin, vähän niin kuin, että haava on alkanut arpeutua, joten revitään se auki. No niin, no, on se halvempaa kuin terapia. Joo, sääli vaan yleisöä. No. Mutta mitäs niillä on väliä? Mitä sillä? Nyt ei ammattilainen mitään nauruja kaipaa. Nyt tämä on tällaista niinku postkomiikkaa. Tämä joo, tullaan jo hyvin, että luulitte tulevanne viettämään hauskaa iltaa. Turha luulo, perkele. Se loppuu tähän näin. Joo. Sitten kun sulla on joku idea, johonkin sun traumaan sä päätät pureutua, niin miten sä lähdet pyörittämään sitä auki? Mistä sä lähdet? No nyt sä teet pahas paikasta haastatteluun, koska nyt ollaan se on vielä, tämä henkilökohtainen materiaali on vielä niin uusi asia, että mä en oikein tiedä tarkalleen. Se on nyt aika sellaista hapuilua pimeässä, että okei, tämä on nyt se asia, jota mä haluun sanoa, ja ennen aikaa mä olisin vaan tehnyt silleen, että okei, tästä lähtee nyt tällainen juttu selkeästi, niin kuin, joka ei ole välttämättä ihan nyt sitä, mitä mä haluan sanoa, mutta on selkeästi hauskaa. Tästä saa hauskaa, vaikka ei täällä niin kuin sanota, mitä mennäänpä sen mukana. Ja sen, silloin mitä mä tekisin, niin silloin mä yrittäisin kaivaa sitä mahdollisimman pitkälle. Eli jos nyt löytyy vaikka joku, sanotaan, että nyt esimerkkinä on tässä, että mä kirjoitan niin kuin henkilökohtaisempaa matskua siitä, että vaikka omista suhteistani niin kuin naisiin, ja sitten mä löydän siitä sen ikään kuin se vähän niin kuin sivupolu, mikä oikeasti kävi, että mä niin kuin googlailin niin kuin jotain lääkärikirjaa, ja sieltä löytyi tällainen, niin kuin, että siis se oli sperman siemenneste yliherkkyys, joka on siis oikea tauti. Ja sitten sieltä alkoi löytyä kaikkea tällaisia, että esimerkiksi, että siis yksi sen oireista on nielemisvaikeudet, ja niin kuin, että jossain tapauksessa siedätyshoito voi auttaa. Ja nämä on siis kaikki faktaa, mutta siis tämä on ihan selkeästi jo sellainen, niin kuin, että tämä ei ole niin enää sitä, mitä mä haluan tavallaan sanoa, mutta mä niin kuin selkeästi näen, että tätä kasvattamalla sit tulee aika pervo juttu, mutta se on tavallaan totta, ja sit tulisi niin kuin helpommalla hauskaa. Niin sitten niin se, mitä mä normaalisti ehkä niin kuin tähän asti on tehnyt, niin sitten ihan sama minkälaisen juttu on, niin mä lähden niin kuin tota kasvattaa, että mitäs muuta siinä, jos mä mietin, että toisaalta olisi niinku taudit ja toisaalta meillä on tämä niinku tällainen seksijuttu tai tämä näin. Niin mitäs muita hauskoja oireita siinä nyt sitten voisi olla? Tai tota noin niin, että no mitäs nyt sitten, jos jollain on tällainen siemenneste allergia, miten tämä vaikuttaa sen jokapäiväiseen elämään? Niinku, ja sitten esimerkiksi tässä tuli koomikkokaveri Haustolan Tomilta, tuli sitten, niinku, hän on taas varattu, niin hänet tuli varatun ihmisen näkökulma, että no, et se onkin paha sitten, jos olet niinku ollut pettämässä, jos sulla on tällainen siemenneste allergia, niin heti näkyy, kun naama kesii, kun meet kotiin. Ja niin kuin, tavallaan että tällaisia näin, niin kuin sä yrität niin kuin käännellä sitä aihetta mahdollisimman monesta kulmasta, että miten sieltä nyt löytyisi se hauska ja punchline ja näin. Että tämä on niin kuin tavallaan se yksi tapa, mutta sitten se toinen tapa, että jos sulle on tärkeää se, että mitä sä oikeasti sanot, niin silloinhan sä teet jo valinnan siinä, että mä en nyt lähde siihen helpoimpaan, vaan nyt mulla on tärkeää, että mun tarvii saada tämä asia sanottua. Ja miten mä kääntäisin sen hauskaksi? Mä veikkaan, että ne keinot on osittain samoja, mutta se on vaikeampaa. Ja sit siinä ehkä, mä veikkaan, että sellainen niin persoona nousee suurempaan rooliin. Että sit aletaan tulee sellaiseen niin kuin, kohtaan, että esimerkiksi niin kuin, joku juttu on hauska vaan, koska se tietty koomikko sanoo sen. Koska sä tunnet sen tavallaan persoonan ja sä tiedät, että on tällainen tyyppi, tai aina näin. Ja kun se sanoo niin kuin sen,
niin sitten yhtäkkiä se onkin jotenkin, vaikka siinä periaatteessa olisi edes mitään vitsiä. Joku tollanen, mutta jälleen kerran tämä on pikkasen hapuilua pimeässä vielä itsellekin. Että. Miten sä erotat sieltä ne jutut, jotka on niin kuin sellaisia, että okei, tässä on jotain, että tämä pitää saada testiin, että no, tämä jää vielä niin kuin hautumaan? No sepä se onkin, siis hyvä kysymys, että mä veikkaan, että on paljon sellaisia ideoita, koska aina ei voi vaan tietää, onko se joku hauska vai ei. Joskus sellainen, mitä sä pidät, että on ihan varmasti ihan saatana hauska, niin se on vaan sellainen, tai ei saa mitään. Ja sitten taas sellainen, joka saat vähän silleen, että mä en edes itse välttämättä haluaisi kokeilla tätä, tai että onpa tyhmä tällainen vaan. Niin yhtäkkiä se onkin ihan helvetin hauska. Niin aivan varmasti on paljon sellaisia juttuja, joita vaan sä et niin kuin ikinä testaa niitä, vaikka ne olisi itse asiassa todella toimivia. Niin kuin näin. Mutta toikin on vähän siis ehkä sellainen, että se vähän niin kuin ratkeaa se ongelma aika pitkälle, jos sä teet sellaista, niin kuin, että sä nimenomaan puhut sulle tärkeistä asioista, henkilökohtaisista jutuista ja näin, niin silloinhan se kriteeri on se, että mitä se merkkaa sulle, minkä asian sä haluat kertoa yleisölle, mitkä on niin kuin silleen tärkeitä. Ja sit sä vaan yrität väkisin jollain konstilla tehdä siitä hauskan. Mutta että, no, ehkä siinäkin sitten tulee tietysti sama ongelma sitten, että okei, jos sulla on monia eri suuntia siitä tietystä niin kuin jutusta, niin mitä sä niistä kokeilet, kaikki ei voi aina kokeilla. Mutta niin yksi tapa, millä mä oon ratkaissut tätä, kun tietysti tässä tulee ongelmana sen, no miksi te testaa kaikkia? No koska sulla on rajallinen aika, kun sä menet lavalle, niin tietysti se on ollut erittäin hyvä, että sitten käyttää tällaisia vähän niin kuin comedy buddyja, eli niin kuin koomikkokavereita, joille niin kuin heittää ideoita ja sitten ne heittää takaisin ja kertoo, mitä ne on mieltä. Ja, tai sitten mä oon pitänyt ihan tällaisia privaatti treeniklubia kotona, vaan niin kuin kutsunut jotain kavereita sinne ja sitten heitellyt ideoita. Tietääkö nämä kaverit ennen kuin tulee, mistä on kysymys? On ne itse asiassa jo tietänyt, että se hyvin aikaisessa vaiheessa opin koomikko-uralla sotti sen Riku kertoi, kun mä olin keksinyt joku jutun ja sitten me heitettiin vaan läppää puhelimessa ja sitten mä niin kuin vähän siinä vaivihkaa testasin sen ja sitten se oli vaan silleen hiljaa 10 sekuntia ja sitten se oli silleen, että Tommi, koomikot ei ikinä testaa juttuja toisin vaan tälleen. Sen jälkeen siis se koodi on aina sellainen, että jos sä haluat testata jotain, niin sitten sanot ennen sitä, että okei, mulla olisi tällainen juttu, voinko testata. Sitten se on ok. Joo, eli kun sä kerroit, että sä kutsut porukkaa privaattikeikalle, niin täällä taustaksi, että me ollaan täällä sun kämpässä ja sulla on tuossa nurkassa PA-kamat ja mikrofoni. Joo. Joo, niitä on itse asiassa käytetty. Niitä on tosin tässä edellisessä kämpässä, joka oli 8-4 isompi kuin tämä. Eli siellä selvästi tarvittiin mikrofonia, mutta joo, siis se... Eli se oli 128-4. Niin... Se oli about sellainen, joo, kyllä täytyy sanoa. Että... Tässä naurilla tämä kämpän koko ei näy, mutta niin kuin silmämääräisesti arvioiden, niin 124. Tämä saattaa olla jopa... Jopa 220, en ihan tarkkaan kysynyt, mutta niin ollaan täällä Itä-Siivessä. Ei olla tarkistusmitattu vielä. Ei uskalleta. Mutta, mutta joo, se sellaista välillä tulee tehtyä ja äänentoisto tuo siihen sellaista autenttisuuden tunnetta. Miten sun jutun kirjoitus on nyt erilaista alkuun nähden, nyt kun on tullut lisää kokemusta? No yksi ero on se, että alussa... Halus vaan mahdollisimman nopeasti päästä siihen, mikä on hauskaa. Että kunhan jonkun jutun keksisi, mikä olisi. On se toki osittain edelleenkin sitä, että kyllähän sellainen, jos sä keksit yksinkertaisen tosi hauskan jutun, niin on se aina sellainen niin kuin lahja ikään kuin. Mutta kyllähän se ainakin nyt silleen on muuttunut tosiaan, että nyt jonkun verran enemmän kiinnittää huomioon siihen, että onko tässä sellainen juttu, jota mä edes haluan kertoa. Onko se aihe sellainen ja onko siinä ikään kuin se sen jutun perimmäinen viesti sellainen, mitä haluan kertoa. Ei toki edelleenkään nyt niin vakavasti, mutta että kyllä se silloin tällöin sitä enemmän miettii. Että se ei ole enää ihan pelkästään sitä vaan, että kun nyt vaan jotain hauskaa saisi raavittua jostain kasaa. Toinen varmaan, mikä on muuttunut, mikä on hyvin mielenkiintoinen ero, on se, että alussa punchlineit oli tosi tärkeitä. Että niitä aina niin kuin metsästi, että mikä voisi vaan hyvä punchline. Ja nyt se on enemmän kääntynyt silleenpä, että kun keksisi jonkun hyvän setupin, että, eli siis, ja setup on siis vitsin se osa, joka ei ole hauska, niin siinä on joku sellainen, että
Et tuntuu, että niitä sellaisia, niin kuin, se on jännästi kääntynyt, että sellaisia hyviä punchlineja tulee niin kuin harva se päivä, että joo, tämä on, niin kuin tämä on niin kuin kahden tällaisen yhdistävä tekijä. Ehkä tämäkin on niin kuin tällai hyvä kertoa tällai vähän niin kuin teoria. Siis mun teoria on, että melkein kaikki huumori voidaan tiivistää niin kuin odotusten luomiseen ja niiden pettämiseen jollain kekseliällä tavalla. Niin tavallaan sitähän seuraa tällainen inkongruenssi, tai en mä tiedä, onko se oikein sanoa, mutta sellainen niin yhteensopimattomuus. Se on niin kuin kaksi eri maailmaa, jotka kohtaa, ja ne ei sovi yhteen, mutta jollain tietyllä oudolla tavalla ne sopii. Puhutaan tällaisista konnektoreista, esimerkiksi niin kuin asiat, jotka sopii kahteen eri kategoriaan tavallaan, jos vaikka niin kuin esimerkkinä joku huono esimerkki, vaikka kello, sana kello, niin okei, se on kello, joka käy, mutta sitten se voi olla myös vesikello, joka onkin vaan sun jalassa, tai lehmän kello, tai mikä tahansa, niin sitten sulla on niin kuin nämä kaksi, ja sä pystyt sen yhden sanan avulla yhdistämään nämä kaksi. Nyt mentiin aika kauas kysymys, mikä helvetti oli kysymys enää. Ei sillä ole ihan hirveästi väliä. Joo. Mikä on kiinnostava, niin ihan sama. Joo. Mikä on kysymys. No niin, hyvä. Mutta siis, joo, anyway, se oli se, että miten se on muuttunut. Niin varmaan joo, siitä tuohon päästiin, että kun on niitä setappeja, niin sitten tavallaan, että sä, kun on hyvä punchline, sä löydät koko ajan niitä samoja punchlineja, näitä niin kuin tällaisia konnektoreja, yhteensopiva joku sana tai asia tai näin, niin niitä löytyy, mutta sitten mikä se on se setup, joka vie siihen, että sä pääset siihen, niin sit se on niin kuin enemmän nyt se haaste, että millä pääsee siihen silleen, että siinä on oikea asenne ja se on juuri oikealla tavalla hauska ja niin kuin silleen, niin ainakin se on selkeä muutos. Jos sun pitäisi antaa aloittelijalle joku yksittäinen vinkki jutun kirjoituksesta, niin mikä olisi sellainen? Kun teet vitsin, niin se ekonomia on kaikki kaikessa. Tee siitä niin lyhyt kuin mahdollista ilman ottamatta mitään sellaista oleellista informaatiota pois, minkä yleisö on pakko tietää. Tämä on toki haaste, mutta siis yleensä se suurin moka niin kuin aloittelijoilla on se, että ne setupit on ihan järjettömän pitkiä. Että tavallaan, että se on kyllä ihan hyvä neuvo, mikä Judy Carterin Comedy Bibleissa on, niin että jos ei kolmannen rivin kohdalla jo tule hauskuutta, niin sitten se on liian pitkä se vitsi. Vähemmän on enemmän. Mutta miten vähemmän voi olla enemmän? No, siinäpä se. Enemmän on enemmän. Tervetuloa tähän komedian maailmaan, joka monesti toimii ironian lailla. Niin, vapaa assosiaatio on aika hyvä tapa kiittää juttuja. Joo, nimenomaan tässä sitä nyt, tämähän oli ihan sen takia vaan, että osoitettiin tällainen vapaa assosiaatio. Harvat on niin teräviä, että pystyy etukäteen ajattelemaan, että hetkinen, tässä voisi olla pedagoginen tarkoitus tällä vapaalla assosiaatiolla, joka tulee täysin puun takaa. Kyllä, kyllä. Mutta minkä sille voi, kun on vaan niin hyvä? Siis no, hankkii niin kuin vaikka alkoholiongelma, niin ei ole enää niin hyvä. Ja se on kyllä totta. Joo, se on kyllä. Täytyy pistää tilauksen. Ratkaisu löytyy aina. Kyllä se on. Jos sulla on tahto, sä löydät ratkaisun. Joo, näillä geeneillä ei mitään. Ehkä niin kuin silleen varmaan. No niitä, ne on ehkä myös mielenkiintoisia, siis jotenkin sellainen niin kuin se metodi kirjoittaminen, koska siitä aika vähän varmaan kuitenkin puhutaan, ja sitten se on aika eri ihmisillä, että et koska niin kuin, onhan joku sellainen vanha periaate tuossa The War of Art-kirjassa, esimerkiksi just sanottiin, että se there's a secret that real writers know and the amateurs don't. Writing is not hard. Sitting down and starting to write, that's hard. Niin kuin tavallaan, että miten sä pääset siihen modeen, että sä rupeat kirjoittaa. Ja niin kuin, että tavallaan itsellä esimerkiksi niin kuin huomaa, että joku käveleminen esimerkiksi on hyvin yksinkertainen, mutta aika silleen niin kuin toimiva tavallaan, että jos sä kirjoitat ja mietit jotain konseptia ja sit sä lähdet kävelemään ja sä kävelet puoli tuntia tunnin, niin yleensä siinä tulee tosi hyviä ideoita mieleen.
ja näin yleisestikin myös, että miten sä rupeet niinku, miten sä rupeet kirjoittaa jotain sun stand-up-juttuun, niin no itsellä se on tietysti vaan se, että kylmästi niin kuin pitää vaan ruveta kirjoittamaan ja niin kuin näin, että istuu alas ja näin, jotkut ei istu alas ollenkaan ja ei kirjoita ollenkaan ja sekin on ihan hyvä tyyli eikä siinä mitään, mutta tavallaan niin kuin ehkä toi on sellainen, mistä mun mielestä voisi niin kuin enemmänkin puhua, että mikä se on se metodi ja mikä se on se itsekuri tavallaan, mikä siinä tarvitaan ja niin kuin jotenkin sen sellaista, että sä oot ollut naurun tasapainossa, joten niin kun sä oot päässyt harjoittelemaan tällaista, että okei, nyt sulla onkin tässä näin aihe ja sun pitää siitä lähteä kehittämään. Mm. Okei, otetaan kahvi. Jos kahvista sun pitäisi ruveta kehittämään juttua ja sulla on nyt ase ohimolla, että oikeasti, tai siis ase ohimolla tai TV-kamera naamassa ja sun pitää niin kehittää kahvista juttu, niin mistä sä lähtisit niin kun ekana ponnauttelemaan? Hyvä keino on lähteä niinku faktoista. Että tavallaan, että mä lähtisin niinku ensin niinku listaamaan tosiasia lauseita kahvista. Että vaikka kahvi on mustaa, josta päästäisiin heti mustaan, mitä sä oot vittu rasistista, sä oot rasistinen juoma. Tai niinku, että kahvi on addiktoivaa, joka sekin niin kuin tavallaan, että se on vähän niin kuin huume, josta siitäkin voidaan päästä sitten, no mitäs, koska se kahvi kielletään, tulee poliisin kahviryhmä ja tulee bla bla bla, päästään johonkin tollaiseen, tai sitten siitä päästään myöskin hauskaan siihen, johon varmasti moni yleisöstä voi samaistua, että kahvi on addiktoiva, niin se niin kuin, että on se nyt jumalauta, että sitten sulla on ihmisryhmä, joka siellä vittu, jos ei ne saa sitä päivittäistä yhtä vitun kuppia kahvia, niin tunne, että vitun ärsyyntyneitä, sanoi, mitä helvetti, missä minun kahvi on, niin kuin joka on niin kuin jotenkin, kuinka järjetöntä niin kuin tavallaan se, vittu, miksi olette siinä, ja sitten tämä sama ryhmä, joka on addiktoitunut kahviin, niin sitten on niin kuin jotenkin ne kannabiksen polttajat, kyllä on kauheita, kun ne jää kukkuun siihen ja sitten menee rahat ja menee. Vittu, itse kuluttaa kahvipaketteja ihan helvetisti rahaa, niin kuin tavallaan. Mikä, niin kuin, tavallaan jotain, no sitten tuotaisiin niin kuin jotain. No sitten, että kahvi juodaan yleensä kupeista, voidaan tietysti niistä jotain, niin kuin minkälainen on kahvikuppi muoti. Ja sitten päästään johonkin, varmaan johonkin, mulla tulee joku Englannin kuningatar mieleen sieltä, joka juo hienosti kahvi. Kupista, miten kahvia, että voisiko niitä juoda jostain muusta kuin kahvikuppi. Niin kuin tälleen tavallaan, että aina, kun sä kehität jonkun yhden niin kuin lauseen, joka on joku fakta siitä kyseisestä asiasta, niin heti jos sä mietit sen vaikka sen faktan vastakohdan tai jotenkin lähdet kehittämään sitä johonkin suuntaan tai niin kuin silleen, niin siitä yleensä aina syntyy jotain. Siitä ei välttämättä synny niin kuin tälleen käyttistä, niin kuin tässäkin huomattiin, mutta sitten siellä saattaa jotain olla, että okei, no tässä nyt jos mä miettisin tätä ideaa niin kuin pidemmälle ja pidemmälle, niin itse asiassa siitä voisi jo tulla ainakin sellainen ihan ok, hauska juttu. Ja niin kuin silleen, mutta varmaan mä veikkaan, että toi ei ole mulle ollut ikinä mikään sellainen ongelma, että kun tulee joku aihe, sun pitää jostain vaan niin kuin tehdä, niin sellainen niin kuin, vähän niin kuin sanotaan tyhjän paperin pelko, mikä monella on. Että sulla on niin kuin se kriteerit on liian korkealla heti liian alussa. Se ei mulla ikinä ollut siis niin kuin, ei mua niin kuin, mulla on aina ollut hyvin sellainen jotenkin leikkimieli, tai ei leikki, enemmänkin mulla on, vähän niin kuin se mun perusasenne on vähän sellainen, niin kuin, että no tämähän nyt tästä suurin osa on kuitenkin, mitä mä teen ihan paskaa. Niin kuin, että eikä siinä ole, että se on ihan fine, paskaa on ihan hyvä, pitää olla armeli, ja sitten mä kirjoitan sitä paskaa niin kuin helvetisti, ja sitten sieltä alkaa, kun sitä kirjoittaa paljon, niin sitten sieltä alkaa huomaa, että no itse asiassa tämä ei välttämättä ole ihan niin paskaa, ja sitten ottaa sen ja ne pari muuta, jotka ei kehittää niitä vähän pidemmälle, ja sitten ehkä lähtee siitä, kertoo vaikka jollekin koomikkokaverille, jossa ne on silleen, että no joo, nämä kaksi en oikein pääse kiinni, mutta tämä yksi, tämä on ihan hyvä homma, ja sitten jalostaa sitä vielä lisää, ja sitten käy testaamassa sitä klubilla, ja sitten huomaa, että no ei se toiminut ollenkaan, huomaa, että tässä on mennyt ihan vitusti aikaa hukkaan. Mutta on myös se vaihtoehto, että ne toimii ja silleen, mutta se on se riski, joka on myös otettava. Joo, mutta kyllä se ainakin mun tyylillä on nimenomaan se, että mä kirjoitan tosi paljon ja siinä tulee paljon, todella paljon sitä, joka ei ole käyttistä, mutta se on niinku tehtävä se ikään kuin se 90%, jotta pääsee siihen 10%, joka on sitten hauskaa. Plus, että täytyy luonnollisesti sanoa, että vaikka se kehitys on tosi hidasta, niin ajan myötä
se lyhenee kyllä se matka. Et ehkä nyt siitä saattaa olla, että 80% on paskaa ja 20% jo. Et pystyt jo pikkasen haistelemaan alkuun, että tämä on ehkä idea, jota kannattaa lähteä. Tätä ei pysty yleisö ostamaan. Tästä pääsee itse asiassa näppärästi siihen seuraavan. Eli minkä verran niin, käyttökelpoista materiaalia sulla tulee vuodessa? No se riippuu ihan vuodesta, mutta ehkä mun yksi ongelma on vähän se, että mä oon vähän liian varovainen niin kuin ottamaan sitä uutta matskua. Vaikka mulla olisi juttuja, jotka periaatteessa on jo aika hauskoja, niin sitten kun mä menen johonkin hääkeikalle, jossa voisi hyvin niin kuin sellaista juttua, joka on jo moneen kertaa testattu ja näin, mutta se ei ole ihan vielä sitä A-materiaalia, että se on sellaista A-miinus, niin mua edelleen, niin kuin mä oon niin, että se ei vittu, kyllä on vedettävä niillä ihan varmoilla, niin kuin, joka vähän hidastaa sitä prosessia ikään kuin, niin se varmaan vähän rajoittaa sitä, mutta sitten taas se on jännä huomata, että esimerkiksi tässäkin, sitten kun se naurun tasapaino oli vuosi sitten, niin mä huomasin yhtäkkiä, että no nyt mä oon kyllä kuluttanut niin kuin periaatteessa niin kuin 8 minuuttia sitä mun ykkösmateriaalia siinä suorassa finaalissa, mutta itse asiassa, koska siinä oli vielä sellainen, että osa niistä jutuista liittyi toisiin juttuihin, joita ei periaatteessa enää pysty vetämään, kun siitä on se yksi osa pois, niin siinä varmaan meni sellainen 10-15 minuuttia sitä, ja jos setin pituus on 20-25 minuuttia, niin siitä voi jokainen laskea silleen, että siitä jäi todennäköisesti sellainen vähän alle puolet jäi niin kuin sitä ihan perussettiä, eli mulla oli aika paljon materiaalivajausta, mutta yllättäen sitten, kun se oli pakko kirjoittaa, niin kyllä siinä sitten seuraavan puolen vuoden aikana sitten mä niin kuin kirjoitin, ja niin kuin nyt voitaisiin sanoa, että nyt periaatteessa viimeisen vuoden aikana, kyllä mä oon tehnyt uuden niin kuin 20-25 minuuttisen tai jotain sellaista. Että näin, toki siitä nyt on osa kunnia sille naurun tasapainolle, mutta kyllä mä nyt niin kuin sanoisin, että ilman sitäkin, jos ei nyt ole ihan täyslaiskotteluvuosi, niin kyllä se nyt varmaan sen 10 minuuttia tulee uutta matskua vuodessa. Jos sun pitäisi nimetä jotain niin koomikkoja, jota sä nimenomaisesti unohdetaan esittäminen kokonaan, niin nimenomaan kirjoittajana, kenet sä näkisit, että on kaikkein kovimmat kirjoittajat? No Suomesta, niin kyllä mä Ismo Leikolan kirjoittamista ihailen aika paljon, ja kun on saanut mahdollisuuden ja ikään kuin kunnian hänen kanssaan niin kuin joitain projekteja tehdä ja niin kuin hengata ja puhua komiikasta, kirjoittaakin yhdessä, niin kyllä mä niin kuin ihailen sitä tapaa, jolla hänellä on niin kuin jatkuvasti antennit päällä, että aina kun tehdään jotain, niin aina sieltä tulee joku, että niin, lenkkitossut, siitähän voisi, Kun sä imitoit Ismoa, niin se kuulostaa ihan Rauno Repomia. Se kuulostaa, mutta totta, nyt itselläkin tuli, että joo, totta. Aika jännä. No entä kansainvälisesti? No siis joo. Kyllä mä niinku tälle, jos mä ihan niinku kirjoittamista mietin, niin mulla on siis myös teatteritausta. Mä oon opiskellut teatterin draamantutkimusta ja elokuvakäsikirjoittamista. Kyllä mä niinku täytyy sanoa, että ne jutut, mitä mä kuuntelen uudestaan ja uudestaan, on Simon Amstelin Numb. Löytyy YouTubesta kokonaisena tällaisena tunnin solona, ja sitten Mike Birbiglian Sleepwalking with Mike, jotka on tällaisia stand-up-sooloja, jossa on niin kuin, mun mielestä lähestytään niin kuin sellaista teatterin omasta, etenkin siinä Mike Birbiglian jopa siinä, että siinä on rakenne niin kuin alkuun, että ollaan alussa ikään kuin kerrotaan se ekspositio, ja ikään kuin act ykkönen leffakirjoitustermeen, ja sitten sen jälkeen hypätään ikään kuin taaksepäin pitkään, käydään sellainen pitkä kaarin läpi, jonka jälkeen tullaan takaisin tähän pisteeseen, josta lähdettiin, ja sitten tulee ikään kuin loppuhuipennus, vähän niin kuin act 3. Eli siinä on aika jännä, ja hän käyttää täysin samaa rakennetta myös seuraavassa soolossa, My Girlfriend's Boyfriend, se on niin kuin hienoa, ja siinä on jotain sellaista näillä kahdella herralla siinä kirjoittamistyylissä, mitä mä ihailen siitä henkilökohtaisuudesta ja siitä, että se on mun mielestä
siinä on jotain siistiä, että sä saat oikeasti sanottua konsepteja ja asioita, jotka on syvällisiä ja merkityksellisiä ja tärkeitä, mutta silti se on ikään kuin komiikkaa, mutta se ei haittaa, että siellä välissä saattaa olla jopa puolen minuutin, en mä tiedä, no ehkä ei minuutin, mutta puolen minuutin pätkiä, jotka ei ole ollenkaan hauskoja, vaan niissä vaan tulee sellaista informatiivista, syvällistäkin asiaa. Ulkopuolisen korvan toi kuulostaa aika hurjalta, että niinku, sulla on tunnin show, josta sä haluat nostaa esille, että joo, siellä on yhdessä kohtaa 30 sekuntia silleen, että se ei ole yhtään hauska. Ai niin joo, että se tuntuu, että on siinä nyt aika helvetisti hauskaa silti. Niin. Kuin. Niin. No, mutta sitähän se stand-up on, että niin kuin Jerry Seinfeld sanoo siinä jossain, että stand-up-koomikko arvioidaan joka 12 sekunnin välein, että onko se hauska vai ei, että on se aika raaka maailma silleen, mutta... Että jos leffan tekijät on yhtä hyviä kuin niiden viimeinen leffa, niin koomikko on yhtä hyvä kuin niiden viimeiset 12 sekuntia. Aika lailla näin, joo, että sillä lailla. Sinällähän toi on kyllä hienoa, just jos sulla on tällainen pidempi soolo, että sä voit ottaa, jos sä osaat oikein käyttää sen ajan, niin sun ei tarvi ihan niin päästä siihen 12 sekuntiin, jos sulla on jotain sinne väliin, jotain oikeasti niin kuin tärkeää sanottavaa. Ja toi on sellaisia esityksiä, jotka mun mielestä, jos kysytään sitä, että onko stand-up-taidetta, niin jotka alkaa olemaan silleen, että nämä on lähellä taidetta mun mielestä. Aina sellainen tietysti, niin kuin, mihin aina palataan, kun juttuja kirjoitetaan, joka kerta uudestaan ja uudestaan on se kysymys, niin kuin, että okei, sulla on nyt tämä juttu, mikä sun mielestä se on hauskaa? Miksi tämä on sun mielestä hauskaa? Niin kuin, se voisi varmaan olla sellainen hyvä kysymys ainakin niin kuin muistuttaa mieleen, että aina kun sä oot kirjoittanut vitsin, niin mieti vielä kerran, että okei, hyvä, mutta mikä tässä on nyt se oivallus? Mikä tässä on hauskaa? Mikä tässä näin? Ja sitten kun saat vastauksen siihen, niin älä ota sitä toisaalta liian vakavasti, mutta yritä oppia siitä, että niinku, tavallaan, että ei, et, koska varmaan joka vitsin kohdalla, kun sun tarpeeksi kauan teet, niin siinä tulee se tunne, että ei tässä ole vittu mikään hauska. Niin, että älä hylkää sitä niinku silleen, ennen kuin oot yleisölle kokeillut ja näin, mutta kokeile sitä, käytä sen sellaiseen kehittämiseen se vitsi, että miten tos mukaan, ei tossa edes pitänyt olla mitään. Niin, mutta mikä tossa on hauska? Et voi mennä esiintymään, jos ei tossakin ole jotain hauskaa. Sä kysyit, että mikä mun nimi on, ja mä siihen vähän yritin vastata. Niin. Sun nimi ei ole yhtään hauska, sä oot epäonnistunut koomikkona ja ihmisenä. Mä tiesin sen ennen kuin mä näin, mihin sä oot menossa. Niin. Tää oli mun puhelimen memossa. Joo, sun nimessä ei ole mitään yllättävää. Judy Carter kääntyy haudassa. Eikä, se ei taida vielä edes olla kuollut. Mutta se tappaa, niin. Tämä tappaa Judy Carterin. Tämä, ja sen jälkeen se rullaa haudassa. Joo, tämä nimi. Että voi helvetti. Joo. Tällainen oli Takaisin kirjoituspöydälle -podcastisarja ensimmäinen osa. Toi oli Tommi Tuominen ja seuraavissa osissa uudet tyypit, vanhat jutut ja uusia näkökulmia. Kiitos tästä ja hei, jos sulla on jonkunnäköinen näkemys siitä, että niin kuin mitä tulevaisuudessa pitäisi käsitellä tai miten käsitellä tai kuinka mä oon tehnyt hyvää tai huonoa työtä, niin heitä joko niin kuin e-mailiin henry.lehto@iki.fi tai sitten vaikka facebook.com/henrylehto. Palataan, seuraava osa tulossa.